Hyvää huomenta maailma. Riihimäen keskusta aamu. Paljon kelloa? Varmaan 8. Aamu 8 lauantai-aamuna. Täällä ei ole vittu ketään. Täällä on paljon ihmisiä. Hirveä ruuhka. Me ollaan täällä. Ollaan koiran kanssa aamulenkillä. 3 muuta tyyppiä. Kohta koniin lähdössä. Essi on ihan kuteis. Me saavuttiin Prismaan. Koska vittu edellinen kauppavideo ei onnistu, niin katsotaan toimiiko nyt. Päivä alkaa portaissa. Essi, mitkä fiilikset tästä liukuportaista? Hyvät fiilikset. Hirveen hyvät. Tykkään 5/5. Eikö Silleen sarkastisesti. Hirveen rauhallisesti seisoo hän. Ei mitään paniikkia. Silleen ihmisenä kyllä. Prismassakin on vähän väkeä. Me käytiin jo istumassa konipaikalla joku 10 minuuttia, että vittu siellä ei ollut ketään, niin me lähdettiin menee. Tultiin shoppailemaan. Jep. Okei, oli siellä joku 5 ihmistä. Ehkä. Ja nekin me huomattiin, kun me lähdettiin. Ei tsekata. Ai niin, Mä ostan jotain kuitenkin. Mitä meidän piti ostaa täältä? Limua ja jotain syötyä. Kato, oli siellä Hennakin ja Iida. Ihmisiä. Meidän piti kuvaa hieno video keskenämme täällä jo. Niin, mä oltiin just, että vittu täällä on yksinäistä. Sitten tulee niinku 3 ihmistä. Joo, moi. Niin. Me tultiin tähän nyt. Ai nyt, kun me ollaan kuvaamassa yksinäisyysvideoa. Sun olisi pitänyt tohon sanoa, että anna limua. Hetken pieni jo. Anna kokista. Lisää kokista. Lisää kokista. Sano tuolle lisää kokista, niin sit saat. Lisää kokista. Tosi, ota vaan. Meri on tosi kawaii. Miksi sillä on toi panta päässä? Käänny vähän tonne päin. Mä tein vaihdon. Kawaii. Oi vitsi, nyt on nätti. Jette kawaii. Tää sopii hyvin mun tyyliin. Siellä mä oon. Se on niinku täydellisesti mun Paitsi tyylis. Jette kawaii ei kuulosta niin hyvä kuin Jette Sugoi. Jette Sugoi toimii paremmin. Kyllä. Ja sit siinä on Aino-Stiina. Aino. Kato, siellä on Legolas. Legolas menee Lego-ukon kanssa. Kyllä, no Legolassa ja molemmat. Ei jumalista, pakko mennä mukaan tappeleen. En ois susta uskoa. Siellä tappelee. Tappaa ne. Aikin sit mun ilmeen kun vedän näin. Mä oon sut toi nyt valmiiksi sulle. Kato, mä kidutan itteeni. Odota. Noin. Vähän on zoomi. Kun mä zoomasin tonne, otetaan zoomi. Noin, siinä on kirpeitä karkkeja. Hyi saatana. No niin, syö. Etkä nyt jumalauta pilata. No vähän ajattelin. Pikkasen kuvaan. Pokerinaama. Hyvin pystyy. Onne! Siinä on meri. Iloisena. Puhelinkin huutaa äyylkilyy. Niin.
Mulla sattuu. Hyvä. Tai siis joo. Essi! Kato sitä! Vähän sura. Ui sepä. Äärimmäisen epäkäytön, mutta kiva. Mä oon liian läski syömään perästä. Nyt mä vedän. No. Why you got two? Go check that one too. Do you want to try? Essi menee. Mikä toi? Kiusaa mua! Soitiin. Jee! Hyvä Essi! Jee. Mä en Se on kyllä itse asiassa maksin. Ei kun nyt. Me odotetaan kriittisiä tuloksia. Näkyyköhän toi kello paremmin? Ei, mutta siis kello on ton verran. Se meni pimeäksi. Mut siinä siis 10 vaille noin. Ja siinä on hieno taustakuvakin. Mutta ei siitä enempää. Ja sitten tiedetään voitettiinko. Meidän on pakko voittaa, koska meille luvattiin monta sataa pistettä. Kyllä. Monta sataa miljoonaa pistettä. Miksi se antoi tollasen poseen? Se on vähän huono pose. No en mä tiedä, se halusi antaa tommosen. En mä tiedä miten sen tyypin pitäisi posea. Ei mun mielestä ole. Tuolla on korvajäbä. Mm.